Mitä ruttoa? Miksi oot vakaana tää? Mä en kuule sua. Mitä sua vaivaa? Mitä sua vaivaa? Tässä on myös yhden kuva. Otti mitä sua vaivaa tonne? Mitä sua vaivaa? Heti eka kertaa niin mä olen se. No, miten mä pystyn pelaamaan sitten Minecraftia? Vitsin Mimic. Mä tahdon ekan löydän, jos ekan mä katon missä toi Mimic ja sitten mä lyön sitä ja sitten mä laitan tuossa noin. Ja huu. Kato kasan. No niin, kuunnelkaa nyt. Mitä? Kuunnelkaa. Noniin. Jättäkää autoa. Me mennään pissalle nyt ja te ootte hiljaa ja